ilta myöhään hämärästä aamun koittoa. Paitaa todellisuutta ja taloudellista voittoa. Niin ja tietysti kirolla niin vitusti, et radiosoittoa tuskin tulee liikaa. Niin ja mitä tulee viinaa? Se on piinaava emäntä, mut piru kova piika. Tajuhan sen niitäkin ja oha toinen tyhmää. Taas tili näyttää tyhjää eikä kätestä yhtään. Silti pitäis maksaa mitä on muunnettu. Vittu kun ois muutti lähtee landelle tuulettu. Mut stadi pitää ottees vuorokauden ympäri. Jos ei oo keikkoa niin sit on jonkun synttärit. Näin se kohtalo katala koura juottaa. Väki juomaa, juo vaan, älä suotta. Kanna huolta huomisesta tarttuu hetkeen. Kun promillet on kohillaan on olotilan letkeen. Ja tulossa on se taso saamattomuus. Ettei siitä selittäis ees raajattomuus. Aika saada totuus puhoille ja kuuppaa kuosiin. Mä en todellakaan koita tehdä ratasuudet muotiin. You fool, you're headed in the wrong direction. Mustin päivä mun elämässä, mä vannon et se on takana. Tollasen valan takajana voi olla vaan saatana. Se on normaali, sitä on tiensä valinnut. Oravan pyörä skipannut, tehnyt mitä onkaan halunnut. Muffelidarra, meininki on smoothi. Saanut syötyä puklaamat, pahin on ohi. Jos se siihen menet kännissä on vittumaista. Turha kai sitä enempää sisuskaluja raiskata. Vois luivaa evakko, vaikka Lappiin. Lappilaiset on kovii, kaataa parempi jäädä kotiin. Ottaa taistelukuosia, pitää naisesta huolta. Lakata kitisemästä, likkimästä jumalten kusta. Halpaa viina, lippatukka räppi, täkyjä nuorille. Omistan tän persen Huorakadun ruusuille. Sä olen nihkeämpesti, nihkeämpi kuin voi tajuu. Ei byyke räppää asioista, mistä ei oo haju. Siitä mä tiedän jotain, kun ympäri vuorokauden huonona. Sietokyvyn rajoilla, sielun elämä muhjuna. Torilla, rapussa, sillan kupessa. Paskamaisia tarinoita ilman onnellista loppua. Mikä siinä on, kun ei saa mitään aikaiseksi? Sitä tuntee itsensä vanhaksi ja raihnaseksi, kun on jo näin nuorena. Harmaat hiukset huolena, mä lepään vielä päivän, mut katellaan huomenna. Tai ehkä ensi viikon puolella loppupeleissä projekti pykähtää vuodella. Ja ihan niinku joka vuosi, jonka tuhlaa dokailen ja lupailen nos aihejuhlaan. Joo, onneks olkoon ja kiitos, kiitos. Synttärit juhlittu vajas viikos. Utareet täynnä, mut ei oo tarpees kypsää. Et pysähtyis hetkeksi ja opettelis lypsää. Eli edelleen tyhjät taskut ja postilukust satelee. Sakot ja laskut toisaalta ei oo mun tyylistettiin ulkopuolet syyllit. Sitä paitsi nykytilanteeseen on jo suht tyytis. Niin just Saka, kaikki on vittu hyvin. Koputa puuta, kystä vittu tylli. Lähiössä, stadissa, landella, joka paikassa. Paskamaisia tarinoita, mut joskus jutut natsaa. Ja se on vittu parasta.